soveli tästä uutta maitevirrasta. Tässä maitevirrassa mennään lasten pullotilla tonne Talmaan. Se on semmonen veneri mäti tuolla Talmassa. Mennään lasteella semmosilla ympyrämallisilla rintoilla, mitä mennään semmosia mätejä. Ja sitten semmosia vähän niinku patjoja, mitä voi liutua. Näin, ja sitten se on siitoja ja lumistuutteja ja tällaista, ja sitten on myös tevellään vaan myös sitä. Mennään mennään videon pariin. Sää tevellä täällä. Ei ole niin tylmä, ei se liian tuuma. Se on ihan semmoinen kiva sää, ja jos tuli lisää lunta. Hiitomalla vähän muuttui suunnitelmattu. Meidän piti mennä Veitsin hotelliin, mutta nyt tuli vittu suunnitelman muutos tuosta. Mun äiti varasi päälle päivälle. Meidän piti mennä torstaina ja perjantaina vai lauantaina piti tulla, mutta mun äiti varasi se ennen hiihtolomaa oleva torstai, niin pelotettiin se. Ja katsotaan, mitä me tehdään hiihtolomalla. Mitä suunnitelmia meillä on. Ei nyt ole silleen mietittynä mitään muuta, oli se hotelli mietittynä, mutta nyt pitää miettiä uudestaan. Tehdään silloin, kun me mennään sinne Veitsin hotelliin, tautta lasettelee, niin video YouTubeen, mutta nyt tuu, se jouduttiin nyt peruttaa tuossa, me vaadittiin päivällä päivällä, niin nyt täytyy miettiä sitten, että millaisia videoita tehdään sitten hiihtolomalla. Ja tuulee sitänä. Ei, nyt lähtee lumet poistautumaan, että tövät tulee ja tesä tulee. Siitä hieno ilma. Hyvä. Täällä on loppumaisen pystytty ylöspäin. Älä voi olla tänä sitä tehnyt, ja me näemme sitten seuraavassa. Mä en nyt tiedä, mitä video se on. Me piti mennä sinne hotelliin tauttaan, mutta nyt se valittiin päivää päivälle päivällä, niin nyt ei mennä sit sinne. Katsotaan, mitä me yhdessä hävitään. Me näemme sitten seuraavan videon. Heippa!